Moi moi. Tämmönen matkailu. Bussimatkailuvideo. Onnipus aloitti yhteistyön Tallinksilien kanssa. Heinolastakin pääsee vaikka Varsovaan asti. Onnipus lanseerasi uusia kansainvälisiä reittejä yhteistyössä Tallinksilian ja Lux Expressin kanssa. Onnipus on lanseerannut tälle kesällä uusia kansainvälisiä reittejä yhteistyössä Tallinksilian ja virolaisen bussifirman Lux Expressin kanssa. Onnipusin uudet reitit yhdistävät Viron, Tallinnan, Latvian, Riikan, Liettuan, Vilnan ja Kaunasin sekä Puolan, Varsovan Onnipusin Suomen verkostoon. Kyseessä on uudenlainen matkaketjupalvelu, joka yhdistää Onnipusin bussimatkat Suomessa. Tallinksilian laivamatkat Helsingistä Tallinnaan ja Lux Expressin bussimatkat Virossa, muissa Baltian maissa ja Puolassa yhdeksi matkakokonaisuudeksi. Asiakas voi ostaa liput joko matkaketjulle yhdestä paikasta, eli Onnipussin bussilippukaupasta tai mobiilisovelluksesta. Matka tulee varata vähintään 3 päivää etukäteen. Mä oon viimeisen 14 kertaa, kun mä menin tonne matkustin Pietariin, niin mä oon käyttänyt Lux Expressia ensimmäiset varmaan 8 kertaa. Ja se on, Lux Express on tällä hetkellä varmaan niin kuin, se on kaikkein kallein, mutta se on hintalaatusuhteeltaan, siinä on kyllä, se on tosiaan nyt nahkapenkit ja sitten on semmoinen näyttö. 10-tuuman näyttö, missä on vähän sama kuin, että se on lentokoneessa, sulla on 10-tuuman näyttö siinä, ja sitten se on elokuvia ja sarjoja ja bla bla bla, pelejä ja niin poispäin. Lux Express on käyttänyt paljon, mutta se ei kuitenkaan välttämättä ole paras, että voisin sanoa, että Ecolines bussiyhtiöllä on myös samat mukavuudet, on 10-tuuman näyttö ja näin, mutta se on käytössä puolet halvempi. Mutta ehdottomasti, tämähän on, mä en ymmärrä, miksei tällaista ole ennen ollut, että voisi matkustaa niin kuin, kun Keski-Euroopassa on päästy joka paikkaa bussilla. Mutta tämmöinen, jos täällä aikaisemmin oli Yle uutisoi aikaisemmin, muutama päivä sitten. Joensuusta pääsee pian bussilla Hamburgiin. Saksalainen bussiyhtiö haluaa laajentaa toimintaansa Suomessa. Tämä oli 2.7. Flixbus on annettu lupia uusille reiteille Suomessa. Saksalaisyhtiö haluaa kuskata matkustajia myös Rovaniemeltä Krakovaan ja Tampereelta Vilnaan. On tämä niin kuin sillä tavalla, jos ei, monethan ei halua lentää, niin ei uskalla lentää. Tietysti on se, mä tiedän, olisiko se varmaan on halvin ja nopein, mutta nähdä enemmän niin kuin maisemia. Tämä bussihommat on niin kuin ihan simppeliä, että se mitä menin Venäjälle, niin ainakin niin kun menin silloin, se on helppoa, kun sä menet vaan rajalle ja näytät passin ja sitten laukut ja sun muut. Mutta tässä kohdin, kun mennään eurooppalaisen rajalle, niin välttämättä ei tarvitsisi nousta bussista ulos, vaan bussien tulee niin kuin Narvan raja-asemalla silloin, kun Narvasta pääsi vielä Novgorodiin vielä niin kuin bussilla yli, rajasillan yli, niin siinä vaan oltiin Narvan raja-asemalla, bussissa istuttiin, penattiin ja sitten sieltä tuli virolainen raja, viranomainen eli poliisi, siellä on käyttää poliisia, niin tuli ottamaan passit ja jopa 2 tuntia meni. Ei mitään katsottu, mitään laukkuja erikseen. Eli simppeli, ostettiin, siinä päästiin yli. Mutta mennään, se on eri käytäntö. Mutta ehdottomasti niin kuin näkee paljon enemmän ja on se sillä tavalla mukavaa. Saksalainen bussijohtaja aloitti liikennöinnin Suomessa viime kesänä. Tätähän mä en tiennyt, että mä oon käynyt tuolla Venäjällä, niin ei sitä ole niin kuin tullut ajatelleeksi tällaista. Nyt se havittelee ainakin 3 uutta reittiä. Saksalainen bussiyhtiö Flixbus
on annut lupaa kolmen uudelle säännölliselle henkilöliikenteen reitille Suomessa. Reitit kulkevat Joensuun ja Saksan Hampurin välillä, Tampereen ja Liettuan Finland välillä sekä Rovaniemen ja Puolan Krakovan välillä. Joensuun ja Hampurin välinen linja on jo saanut tarvittavat hyväksynnät sekä kansainvälisesti että EU-tasolla. Eli lupa tullaan myöntämään, kertoo asiantuntija Hannele Remes liikenne- ja viestintävirasto Traficomista. Se on jännä, että nyt tämä on ollut mahdollista. Tämä ei ollut mahdollista ennen sotaa. Että vähän tuntuu niin kuin oudolta. Myös Tampere-Vilna-reitti on hyväksytty Suomen osalta toukokuussa. Liikenne alkaa 28. heinäkuuta, eli ihan kohta puolin. Tällä hetkellä lausuntokierroksella on Rovaniemen ja Krakovan välinen reitti. Katso tästä bussien tarkemmat reitit. Tampereelta Vilnaa. Siinä on joo, Joensuustakin pääsee. Mahtavaa. Rovaniemeltä. Myös Lapin matkalle pääsee. Tosi hyvä. Toiminnan päätarkoituksena pitää olla liikenne eri valtioiden välillä. Kyllä, mutta mä en ymmärrä, miksei sitä ole ennen ollut. Siis Keski-Euroopassa on ihan ollut kautta aikaan tällaista bisnestä varmaan 30 vuotta. Liikenne- ja viestintävirasto on pyytänyt lausuntoa Puolan lupaviranomaisen lausuntopyynnön pohjalta reitin varrelle jääviltä kunnilta, maakuntaliitolta, ELY-keskuksilta ja Väylävirastolta. He arvioivat erityisesti sitä, onko tässä jotain, joka voisi aiheuttaa vakavaa haittaa paikallisille julkisille, tuetuille tai hankitulle henkilöliikenteelle. Remes kertoo. Lupa voidaan mahdollisesti evätä myös, jos hakija ei ole kykenevä harjoittamaan liikennettä heidän hallussaan olevilla välineillä. Esteeksi voi tulla lisäksi, jos palvelun pääasiallinen tarkoitus ei ole kuljettaa matkustajia eri jäsenvaltioiden välillä. Eli lähtökohta ei saa olla se, että jonkin yhden valtion sisällä liikennöidään, vaan päätarkoitus täytyy nimenomaan olla se, että eri jäsenvaltioiden välillä kuljetellaan matkustajia, Remes sanoo. Suomella on elokuun alkuun asti antaa lausunto ja mahdollinen hyväksyntä Puolaan. Remeksen arvion mukaan reitti avautuu jo syksyllä, jos kaikki menee suunnitellusti. Halpabussiyhtiöksikin tituleerattu Flixbus aloitti liikennöinnin Suomessa viime vuonna Vaasan ja Varsovan välisellä reitillä. Tätä mä en tiennyt, mutta no, nyt tiedän. Yhtiö ilmoitti jo tuolloin, että se on kiinnostunut lisäämään yhteyksiä Suomessa. Varmaan on ollut paljon matkustajia. Että se. Ja sitten tuossa on aiheesta muualla, että bussireitti vasta Varsovaan voi olla vasta alkusoitte yli 3000 pysäkin Flixbussilla. On muutenkin suunnitelma Suomen varrella. Tuossa aikaisempi alussa kerron, että on bussiyhtiö aloittaa. Se on varmaan kattavampi kuin tämä, mutta toisaalta tälläkin pääsee. Mutta itse kun sen veneellä on matkustanut, niin kyllä tämä bussimatkailu on ollut halvin ja järkevin vaihtoehto. Tietysti jotkuhan on mennyt taksilla yksityisellä, mutta ne maksaa monia satoja, jopa tuhansia. Mutta ehdottomasti, jos kiinnostaa, on aikaa. Sehän tässä vaatii aikaa. Tietysti lentää pääsi muutamassa tunnissa, mutta tämä vie monia tunteja. Ehkä pari vuorokauttakin. Mutta ehdottomasti suosittelen bussimatkustamista. Ja yksin matkustamista. Menkää sellaisiin paikkoihin, mihin... No, mä menin Venäjälle, vaikka ulkoministeri sanoi, että pitäisi välttää matkustamista Venäjälle. Mutta minun ei kiinnosta paskan vertaa, mitä meidän ulkoministeri sanoo. Se on vähän sitä pitkän paskan. Meidän valtio on ajatellut pitkään aikaan meidän ihmisten hyvinvointia. Se vaan haluaa orjuuttaa tämän kansan, mutta ehdottomasti käyttäkää näitä busseja. En tiedä paljon maksaa, mitään tietoa, mutta totta kai se kokemuksena suosittelen.
Se on sitten ihan sama, että matkustatko sä Venäjälle, matkustat sä Liettuaa, Puolaa, Saksaan, Roomaan. Aina näkee jotain uutta. Mutta tämmönen. Tämmönen tuli vaan mieleen, että tekis nyt tämmösen, jos ei ole monelle tietoa. Jep, semmonen.